onko tässä keltasinisten kone pikkuhiljaa heräillä? Kyllä siinä eilisessä pelissä oli jo positiivisia merkkejä verrattuna siihen edellisiin kahteen peliin. Ensimmäinen erä oli aika heikko eilen, mutta sen jälkeen ihan ryhdikkäät pari erää. Se vaan tietenkään ei riitä, että pelaa kaksi erää hyvin liigatasolle. Vielä puolestaan Olssi tupla pelaaja. 6+14. Kiviojan tehot. Valte Karvonen sitten 9 maalia, 9 syöttöä. Kurkikangas ei saa purettua ja Joona Alatorvinen jatkaa kovassa maaliputkessa. Kyllä siinä oli vähän onnekkaastikin pomppi lopulta siellä Alatorviselle lapaan, mutta sitten kun sai pallon lapaan, niin oli kyllä maalintekijän ratkaisu. Kattonut selkeästi videoita, Kososen vasemman polven viereen sijoitus. Tuttu paikka. Krokilasin korkuinen takaa kulmaan. Einio heti paluottelussaan iski 2 maalia. Sen jälkeen on yksi yksittäinen maali tullut Eräviikinkejä vastaan. Alatalo. Sipronen jälleen lähtee tuttu kanttia. Onpa komea laukaus takaa kulmaan. Aika lailla sama korkuinen kuin Alatorvisella, mutta laatulaukaus. Peli on 1-1. Kyllä, hieno ratkaisu Siproselta. Ja on vaarallinen sekä laukoin että vähän yllättää jopa, että on 6 maalia tehnyt vaan tänä vuonna. Erinomainen pelintekijä, mutta kyllä laukaus on aika laadukas, niin tuosta huomattiin. Markus Hauta ja pallon taakse. Ytönen. Nyt pääsee Ols katkoon. Veteläinen ei kuitenkaan pääse tästä lopulta laukomaan. Niemelä, hyvä pallonriisto. Ja edelleen pallosta taistellaan. Niemelä laittaa 2-1. Ja näin lähtee moottorissaha käynti. Tämä oli perinteinen temmesläinen tuuletus tämä näin. Ja siinä Mikseli Antti näytti pari kertaa pääsi just mistä puhuttiin ennen peliä, että hyvä karvaus pelaa, hyvä riistämään, niin pari kertaa pääsi saamaan mailaa väliin ja sai ollut sitä kautta riistoja. Pisti Niko Kemieläisellä aksentilla, sillä hyvin ohjas viisikkoa pohjapelaajana. Ykkönen sisään myöskin vierasjoukkueelta. Juho Sorri. Hänelle pallo jätetään ja onpaa komea maali. Tommi Viander hiipii takatolpalle ja iskee kauden toisen maalinsa. Ja nyt on kyllä komea passi Juho Sorrilta. Oli hienosti pelattu kuvio. Tommi sanoi, että ennen peliä, että oli kattonut eli amerikkalaisten jalkapalloa kovasti, niin sieltä pelikirjasta varmaan jonkinlainen kikkapeli tässä nyt löytyisi. Tämä sitten erään lopussa ja vastustaja on tullut lähelle, kun nyt sitten pallo on siellä jossain Kososen alla ja sitten Niko Matilainen toimii hieman portsarina tilanteessa ja laittaa Juho Sorrinne makaamaan kentän pintaan. Siinä Sorri vielä vähän kopautti, kun Kososella oli pallo hallussa, niin tämä ei tullut yllätyksenä, että Steelers ei kyllä tätä sulata ja minun mielestä ihan oikein, niin pikkusen voi muistuttaa siinä vaiheessa. Näin sitten etuiäs aivan yksinään Kososta vastaan ja 4-1 taululle. Joo, hieno pystysyöttö oli. En nähnyt kukaan sieltä laittoi pitkän diagonaalisyötä ja se oli kyllä unohtunut täysin yksin sinne puolustuksen selustaan. Ja nyt tänään oli Wikstedt laittaa pallon pystyyn ja Eetu Jäs. Kyllä, hieno viimeistely oli Eetu. Niin sanotusti siellä hyökkäys sinisellä kärkkymässä. Kyllä, siinä paitsi on sapitti pahasti. Pakko ottaa kiinni näihin diagonaalisyöttöihin, eli tarkoitat poikittaisyöttöä. No niin se on, mutta se on hieno sana, niin kuulostaa viksummalta, kun kerrankin pääsee lähetyksestä. Kyllä, se on juuri näin. Sipronen hakee keskelle Matilaista. Jälleen tuolta vasemman kautta. Stiles rakentelee Matilainen vanhanaikaisella ja komeasti ohittaa Viinski Kivilompolon 4-2. Kyllä, aika vaikea tilanne Kivilompololle, että oli liikkumassa just toiselle tolpalle ja sitten nopeasti olisi pitänyt siirtyä taas oikealle puolelle ja ei kerennyt siihen mukaan. Tästä Steelersin toinen ylivoima pyörimään. Sipronen sivasi heti siinä ensimmäisessä pelin tasohja. Jälleen sama liike ja sama kulma. Ei kyllä Oulussa ollut nyt yhtään valmiina tähän. Tämä on aika lailla klassista Markus Siprosta. Kyllä, melkoinen leipäliike, että taisi tehdä edellisen pelin Eräviikinkiä vastaan täysin identtisen maaliin. Toinen maali tänään Markus Siproselle. Isoveli tosiaan sitten tuolla maalivahtiosastolla Iiro. Eilen kävi yhden rankkari ainakin ottamassa Jari Hankkeita vastaan, mutta nyt tulee kyllä Karvonen komeasti. Siinä nähdään kyllä sitä palollista taitoa, mikä miehellä on. Ja nyt sitten kova kontakti maali edessä ja katsotaanpa. Rankkari. Ilman mailaa pelaamisesta. Kyllä.
Näytti ensin, että tulee kontakti, mutta aika hyvin se sitten lopulta vältettiin. Pallo jää siihen Kivilonpolon selän taakse. Ja kyllä Virran Kari pelaa ilman mailaa jalalla. Sipronen hakee nyt sitten hatullista täyteen. Kivilonpolo vastassa. Sipronen veivaa suoraan päin Kivilonpoloa ja hakee laukauksella ratkaisua, mutta Visti Kivilonpolo saa siihen hieman rintaa, oliko olkapäähän, kun tuo pallo ottaa. Siprosilla kantti sen verran hyvässä kunnossa, niin olisi ottanut Petteri Kääriäismäestä ratkaisua. Kyllä, nimenomaan. Kyllä se käteen ottaa Kivilonpolo. Petteri Kääriäinen toi tämän nimenomaan tämän rankkarikantin ihmisten silmien eteen, eli tuosta noin pari metriä ennen maalivahtia sellainen rehellinen kantti. Kyllä, ja jalalla rankkari aloittamisen ja muutenkin uraa uurtava pelaaja. Kyllä. Ja Karvonen pelaa sentterin paikkaa nyt sitten nöyrästi. Nyt lähtee nostamaan Kosti Leeto. Virran Kari poikittain ja komea maali. Joona Alatorvinen tämän illan toinen maali. Ja nyt kyllä täytyy sanoa, että nyt tekee Virran Kari myöskin komean nousun. Tosi hyvä, pitempi pallollinen jakso on sen tämä pystyvät pitämään pitkiä pätkiä hyökkäyksessä palloa. Ja tässä se vielä nähdään. Korjaan, kyllähän se Kosti Lehto on, joka sen nousun tekee, jotenka Lehdolle iso sulka hattuun ja kyllä tuo Virran Kari syöttökin on komea. Ja jälleen tutut liikkeet Stiles hyökkäykseltä. Wikstedt katkoo keskialueella. Ei saa kuitenkaan pelattua veteläiselle. Tämä katko on Niemelä. Niemelällä on nyt tilaa ja laukaus lähtee komeasti. Jälleen lähtee Temmesläinen moottori saa tuuletus käyntiin. 6-3 Petri Niemelä toinen maali tänään. Pallo kierretään toiselle puolelle. Leidon piihteihin joutuu kuitenkin Julius Aaltonen ja sitten komea lämäri Mikko Turpeinen 6-4. Kylläpä lähtee terävä laukaus nyt Turpeiselta. Kauden toinen maali hänelle. Joo, oli komea laukaus kyllä taka-alakulmaa ja ei Kivilonpolo ollut paljon siinä tehtävissä. Grönholm pelaa takaisin Aholalle. Jälleen Niemelältä hyvä katko. Pelaa loistavasti Wikstedille. Ja tämä kaksikko kyllä löytää hyvin toisensa. Välitön kuitti kotijoukkueelta 7-4 lukemat taululla. Joo. Jälleen kerran. Nyt varoolit vaihtui toisinpäin. Niemelä kävi hakemaan riistoa ja pelasi Wikstedille maalipaikalla. Vaikka Rantaniemi ei pisteelle ole tänäänkään päässyt, niin siitä huolimatta, kun katsotaan sinne tehojen taakse, niin on kyllä hyvän näköistä pelaamista. Seuraava laukaus lähtee ja se pomppii lopulta sisään. Markus Hautao ja maalin kulmalta tuo vierasjoukkueen kahden maalin pään. Joo, Hautao ei kahta ensimmäisen erää hirveästi ollut näkynyt, mutta nyt oli siellä irtopallolla terävimpänä. Ja mukava ruskea maali Steelersin näkökulmasta varmasti. Sipronen kyllä tuottaa ihan jatkuvalla syötöllä vaaran tilanteita. Loistavasti poikittain väliin ja komea maali. Siinä on Niko Einion tämän illan ensimmäinen maali. Pieti Alatalo siirtää keskustaan ja siinä on raitin puolen lapua vapaana. 7-6. Oli upea maali ja se Sipronen pystyi yksin pitämään palloa siinä Rantaniemen paineen alla. Ja loistava liike Niko Einiolta tuolta maalin takaa tulee esille. Vasta liike ja komea maali.